Olemme täällä Lahden messuilla Karavan tapahtumassa ensimmäistä päivää. Risto Herranen, miten on kauppa käynyt? Kauppa on alkanut ihan loistavasti, että yllättävän paljon perjantai aamupäiväksi. Että huomennahan tietenkin se suuri päivä on, mutta ollut mielestäni enemmän kuin viime vuonna. Minkälaisia tuotteita tämä Best Caravan myy? No me myydään oikeastaan kaikenlaisia vapaa-ajan tuotteita matkailuautoille, vaunuilijoille, veneilijöille, mökkeilijöille. Että ihan snapsilasista niin löhötuoleihin löytyy. Minkä verran ihmiset tilaavat täältä ja taas minkä verran ostavat niin kuin heti paikan päältä? No tietenkin täällä me ollaan iso tekijä, niin meillä on suppea valikoima messulla, mutta tietenkin vuosien kokemuksesta tiedetään ne hittituotteet ja aina jotain uutta kokeillaan. Ja sitten jos ei löydy hyllystä, niin otetaan asiakastilaus ja postitetaan kotiin tai voi meidän myymälöissä, mitä on 4 kappaletta Suomessa, niin käydä noutamassa. Näin ensimmäisen päivän perusteella, mikä olisi tämän syksyn hittituote? No aina messulla se hittituote on se snapsilasi. Niitä ei niin paljon uskalla tilata, etteikö ne koskaan loppus. Joo, onko mitään uutuuksia? No kyllä, tuolla elektroniikkapuolella on uutuuksia. Kämpin kalusteissa on matkailuautojen etutelttoja, markiisia. Hyvin paljon. Vaihtuu varmaan tuommoinen 20% mallistosta vuodessa. Minkälainen osuus tällä messuilla käymisessä on niin kuin kokonaiskaupan kannalta? No eihän se kovin sillä lailla se, että ollaan esillä ja ihmiset näkee, niin ne tietää sitten meidän myymälöistä, mitä ne hakee. Tämä on vähän semmoinen näytön paikka, että tavaraa löytyy, mutta kyllä tämä nyt kuitenkin kaupallisessa mielessä niin joku euro tästä pitäisi talolle jäädä, koska ne on aika kovatöisiä tehdä tämmöiset myymälät 3 messupäivän takia. Tähän mennessä näytätte olevan aika tyytyväisiä. Kyllä me ollaan tyytyväisiä, todella.